päätä. Onko sulle sout? Eikö niin joo? Ei jätä mitään kyselemättä heti kun Cosmic Smashin jälkeen kaikki on täysissä. Meillä ei voi vähän väistää. Eli Box. Räjähtää toinen ihan just. Varo keila vähän. Taunttaa 5 sekunnin päästä valmiina hilaa mua. Räjähtää. Taunt. Räjähtää. Varakkaasti. Taangis on kosmiksessa. Menkää tuohon vasemmalle. Meitä hoi. ei nyt pitäis Nimetty huoneessa. konstailuksella. Big Bang tulee. Mä suljen. Mene vasemmalle. Tai siihen. Noniin. Joo, tahti sinä. Smash keila. Kossan Räjähtää rauha. on puolella. Koske. Räjähtää. Mulla on 3. Joo. Smash. Smash. Tuu taunttaamaan. Heaviness ottaa. Mistä? Mitä mä menin sit Dark? Makki. Tää on vähän kiire. Innervate. Räjähtää. Nyt voit vähän sulkea jo. Jos voitte. No ei tää nyt oikein reikiin minne. Bangi 10 sekkaa. Räjähtää ihan just. Se kuolet itse. Bangi. Menkää. GS. Hymyillä Joo vittu. Annutaan. Cosmic. Neulangas tavallaan. Monta stackia sulla on? Räjähtää. Tossa neula. Monta Taunttaan! 4. Varos siinä on hei ihan just kollapsaa. Sulin tästä. No melee lähellä, väistäkää, vasemmalle melee. Vetäkää kivet. Seuraava menee siis siihen. Sissiin. Kyllä. Helasautti. Tulee ihan sekan päästä. Räjähtää ihan just. Smash melee väistää. Räjähtää. Mä en tiedä onks tää nyt paha, jos tää menee nyt 20. Toivottavasti tää nyt vedät bängiä enää. Mutta meillä reikkiä enää minne Katsos mennä. noin tähdet. Ei kun nyt Joo. vissiin bossiin vaan. Eikö pitää mennä tonne... Se käy kestää sit bängiä kuitenkin vissiin. Joo, menkää sinne reikään. Reikä. Ja nukee bossi alas. Smash. Smash melee. Keilassa vituusti mattereita. No, miten... No,
sun pitää tanktaa tää 5 sekunnin sisään. Niinku nyt! Tää- Tää bossi. Tappakaa se. Joo, etantti. Smashi tossa. Yes.